Tiesitkö, että Dostojevskin rikoksensa rangaistuksessa Raskolnikov ja sodan rakkaus on ihmisen ja Jumalan allegoria, jota voidaan verrata inhimillisyyden syvyyteen ja huonoon itsetuntoon, jonka kautta voimme purkaa itsesääliämme muihin ihmisiin ja sen kautta muslipeuroihin, poroihin tai hirviin, jotka ovat sorkkaeläimiä, tappavat satoja suomalaisia vuodessa, koska loikkivat moottoriteillä, isoilla teillä, Turun teillä ja laittavat koipeensa joka koloon, mihin me ihmiset liikumme. Lisäksi pitää muistaa, että palmut ovat erittäin vaarallisia, koska palmusta putoaa kookospähkinöitä päähämme. Sen takia monia hirviä ja ihmisiä kuolee vuosittain. Sen takia meidän kaikkien pitää muuttaa autiolle saarelle, missä on pelkästään kiviä ja korppikotkia. Korppikotkat ovat ihmisyyden perikuva. Ja korppikotkat, ne antavat meille voimaa tähän valtavaan energiamassaan, koska itse asiassa maailman kaikki energiavarat ovat rajallisia. Kaikki energia muuttuu sama määrä, eli energian määrä on vakio. Ja tästä johtuu summa, että kun laskimme mooleja, on erittäin tärkeää muistaa, että mooli on sama asia kuin tiu, joka toisin sanoen pitää summa. Sen takia meidän pitää muistaa, että meidän pitää nauttia ihmisyyden perikuvasta, koska inhimillisyyden perikuva on kaiken A ja O. Sen takia palaamme takaisin Kellopeli-appelsiin, jossa me ollaan ollutkaan, jossa on Alex, joka on paha poika, jonka kautta hän purkaa huonoa omatuntoaan ja pahaa itsetuntoaan. Hän on paha, mutta kirjan idea on siinä, että kuinka paha voi muuttua hyväksi. Ja kun hän kokee tarpeeksi pahaa, hän muuttuu hyväksi, hän muuttuu aikuiseksi. Tästä huomoin sen, että Blues Brothers on erittäin monipuolinen elokuva, missä Al Wood ja Jack erittäin mainiosti jakavat toisillensa erittäin hienoja tanssityylejä, soittavat huuliharppua baareissa, jossa heitetään kanaverkon läpi kaljapulloja ja heille buuotaan. Olisiko tähän jotain loppukaneettia? No, pienesti tiivistettynä. Kookospähkinät ovat erittäin vaarallisia, koska Lostissa on John Locke, joka on erilainen filosofi, missä on Rousseau, joka on itse asiassa renessanssiajan filosofi, joka kehitti kasvatusteorian, että lapsien pitää mennä takaisin luontoon, heitä pitää kasvattaa ilman rajoja. Joten hän antoi poikansa mennä metsään ja antaa olla siellä, ja hänen poikansa otettiin huostaan, joten siinä on tämä filosofian käytännön merkitys, joten filosofia ei voi toimia luonnossa. Kiitos. Tiivistettynä pitää muistaa, että savukko on erittäin vaarallinen.